tervehdys ja erinomaista suorastaan ihmeitä tekevää naisten päivää nimittäin. Kuten kuvista on nähty, jopa Yhdysvaltoihin saakka ulottuu tämä naisten päivän tervehdyttävä ja elähdyttävä vaikutus, kun State of the Union eli kansakunnan tila puheessaan Yhdysvaltain presidentti Joe Biden näytti nuorekkaalta ja sanavalmiilta ja nokkelalta jopa siinä määrin, että se toinen kaveri vaihteeksi näyttää ehkä pikkuisen hitaalta. No, täällä kotimaassa on tietysti ihmetelty sitä, että minkämoisia lakkoja tässä oikein on tulossa ja ruvetaanko niitä kutsumaan jo suuri, jos ei nyt vielä yleislakoiksi. Ehkä tässä vielä jotain tehtävissä on, mutta Maaseudun Tulevaisuuslehti taisi pikkusen keulia, kun se tässä alkuviikosta kertoi, että luvassa on jopa 4 päivän lakkoja. Siinä kävi nimittäin niin, että jostakin kummallisesta häveliäisyyssyystä lehti tipautti uutisestaan 1:n pois. Ja nyt ollaan siis menossa 2 viikon lakoilla. Saa nähdä, loppuuko bensa ja mikä on suomalaisten kuuluisa resilienssi eli sietokyky tässä kokonaisvarautumisen suurvallassa, kun ei ehkä ole ihan valtavan hienoja kokemuksia tästä hamstrauksesta, vai miten se menikään viime kerralla, riittikö vessapaperi ja riittivätkö maskit, miten käy polttoaineiden. Tervetuloa länteen, Ruotsi! Tasavallan presidentti Alexander Stubb teki hieman poikkeuksellisesti ensimmäisen ulkomaanmatkansa Norjaan NATO-harjoitukseen. Mitäpä hän Ruotsissa olisi tehnytkään, kun kaikki Ruotsin silmää tekevät, tai ainakin pääministeri ja ulkoministeri, lähtivät Washingtoniin kiikuttamaan Ruotsin NATO-asiakirjoja. Ei nyt millään tikulla silmään, mutta muistan, että varmaan kuitenkin, että vuosi sitten, kun Suomen papereita siirreltiin, niin silloin Yhdysvaltain ulkoministeri Antony Blinken tuli hakemaan nämä Suomen paperit Brysselistä, ja nyt Ruotsi joutui lähettämään 2 kappaleen kavereita, eli pääministeri Ulf Kristerssonin ja ulkoministeri Tobias Billströmiin Washingtoniin kiikuttelemaan samoja asiakirjoja. No, Ruotsiin ja Viroonkin presidentti ehtii myöhemminkin. Tämä Naton pohjoisen harjoitus on muuten pantu merkille Venäjällä, jossa on nerokkaasti todettu, että siellä harjoitellaan Venäjän vastaista konfliktia. No, tietysti tyhmempi voisi kysyä, että mitähän siellä sitten pitäisi harjoitella? Venäjä tiedä. Ja lopuksi urheilua. Maailma on sillä tavoin merkillinen, että Kiekko Espoo kuulema nousee jääkiekon SM-liigaa, vaikka viimeksi kun katsoin Mestiksen sarjataulukkoa, niin Kiekko Espoo oli sarjassa 4. Tekisi mieli kysyä, että mitähän tästä tuumitaan esimerkiksi Iisalmen pelikarhuissa. No, Tampereen KV:ltä lähtee kuitenkin Espooseen viesti. We still got the blues for you. And I still got the blues for you.